Kyllä. Ei mä ollenkaan etäile, että se tulisi kovaa. Mutta se, tiedätkö, kun sä laitat näistä kiinni? Niin, niin, kyllä. Se laittaa siis tänne Facebookiin. Se on toi... Mä näytän sen jo taas. Mut siis silloin on olemassa semmoinen sikarutu, niin minä värit just aika on tullut. No niin, sitä voisiko se niinkin odottaa, että ne syö. Hyvästi on otettu tuosta haukkumisesta. No niin. Voi. Mut kun mulla olisi yksi tämmönen isompi koira, joka haluaisi kanssa. Aluksi se on tuommoista, no, se on hyvä, kun ne ei niinku oikein vielä tajua sitä. Niin. Mä oon niin monta kertaa seurannut sitä, että kun se tajuu sitä, että voiko sitä imeä vai pitäisikö sitä niinku pureskella, niin se on aika... Shenzi, ei. Shenzi, sä et voi ottaa nyt lastenruokaa. Ups, älä pudota sen. Sun äiti syö sen, jos sä pudota. Shenzi, ei, Shenzi. Tää vetäisi jo kaiken. Tää on nopea syöjä. Okei. Okay. Mut mä vetän, että tää on nyt kehittynyt, koska tääkin on aika nopea. Okei, uskotaan se on nopeampi. Tossa. Mut tääkin on nopea. Kato, se oikein tärisee, kun se on jo. Tää tärisee kans. Vaan tulee haistelemaan, mutta tämähän oli jo niinku, miten mä otin sieltä ensimmäisen palan suuhun käteen, niin tää ei luoli mun sormia niinku silleen, että jees. Kyllä. Pienet hampaat on tosi terävät. Mä huomasin just. Mut entä jos on kuttaa vaan? Mitä yhtään näy kakkaa vai? Just ajaa ääniefekti. Älä vaan astu sinne pienet. Jos on yhtään tullut äitiinsä, niin se ei välitä. Mä välitän. Älä päästä sitä sinne karvoon. Leevi! Äkkiä kuolis jo! Siinä ei tarttunut hirveästi jalka. Koira on paljon parempaa. Jopa pelmaa.
se heittäytyy. Kylläpä se kautta.